Riittävä kulutuspinta ja oikeat rengaspaineet ovat renkaan toimivuuden kannalta elintärkeitä asioita. Kun rengas kuluu, sen märkäpito- ja vesilirto-ominaisuudet heikkenevät ja onnettomuusriski kasvaa. Vajaapaineisilla renkailla auton hallinta ääritilanteessa vaikeutuu, ohjauksen puoltaminen lisääntyy ja rengas saattaa rikkoutua. Oikeat rengaspaineet löydät autosi ohjekirjasta, polttonestesäiliön kannen takaa tai etuovesta. Huomaa, että kuormaus saattaa vaikuttaa tarvittaviin paineisiin paljonkin. Talvirenkaisiin kannattaa asettaa 0,2 baaria kesärenkaita korkeampi ilmanpainearvo. Mikäli autossasi on vararengas, muista tarkistaa myös sen ilmanpaine. Kulutuspinnan voit mitata halvalla mittarilla tai vaikkapa 2 euron kolikolla. Mikäli hopeinen reuna jää reilusti peittoon, on kulutuspintaa vielä riittävästi jäljellä. Kaikista Nokian renkaiden valmistamista renkaista löytyy myös ainutlaatuinen kulumisvaroitin DSI, josta on helppo tarkistaa kulutuspinnan syvyys millimetreinä. Kun olet vaihtanut talvirenkaat, muista myös pulttien tai muttereiden jälkikiristys noin 200 kilometrin ajon jälkeen.